täällähän me oltiin siellä... Mikä se oli, joku leikkipaikka semmonen? Niin se touhutalo. En mua kyllä mahu enempää koneedillekin. Ostan Anttilasta tämmösen vihon. Varmaan, että mä voin kirjoittaa sen kaikista mun ratsastustunneista. Me käytiin heppatarvikeliikkeessä ja mä ostin Vilmalle tämmösen ihanan söpön kaviokoukun. Nyt me mennään Hesburgeriin. Elli tulee vähän kauempana. Täällä sovituskopissa Elli löysi tämmösen ihan kivan paijan. Mä en oo löytänyt vielä mitään vaatteita. Me lähdetään ostaa jo kohta Ben & Jerryä. Me mennään nyt Prismaan. Enää mitään herkkuja. Elli ei halua mun kanssani Arnoldsin donitsia. Mulla on enää 2 € jäljellä. Ja taas Sydeniaan. On täällä Arnoldsissa. Kuvaaks jo? Millä kertaan matka vie? Elli, minä. Meneekö tää ylös? Täällä on kylmä. Meidän kannattaa... Tämmönen matka.